2 Tsekkoslovakian hyväksi. Se oli Ruotsilta loistosuoritus. Se oli kun jääkiekon oppikirjasta keskialueen ylitettiin hyvin pitkällä ja tarkalla pystysyötellä ja pelattiin Tsekkoslovakian puolustajat ulos pelistä. Ottelun toista erää jäljellä, enää runsaat 7 minuuttia. Tsekkoslovakia johtaa edelleen 3-2, mutta ruotsalaiskavennus ja tasoitus on ollut kyllä lähellä. Ruotsalaisilla on mainio pelivire päällään. Tampereelta tullut tieto kertoo, että siellä Kanada on siirtynyt USA:ta vastaan pelattavassa ottelussa 4-1 johtoon. Ja Wayne Gretzky on avannut maalitilinsä. Hän teki Kanadan 4. maalin. Thomas Eriksson. Otteet ovat hiukan jäällä koventuneet ja se on luonnollista, sillä Ruotsi haraa tässä nyt oikein tosissaan Tsekkoslovakialle vastaan. Se on pystynyt pitämään pelin tasaisena ja mielestäni hallinnut tätä toista erää. Kyllä näin on, Ruotsi on ollut. Isaksson, Tom Michelin ja Patrick Sundström. Puolustuksessa Mats Dellin ja Göran Lindblom. Sitten pitkästä aikaa jälleen Tsekkoslovakian hyökkäys. Lukács, Liba ja Patrick Sundström. Ihnatsaak vastaan Ulf Isaksson, sitten Svoboda, Lindmark, Elin. Tällä hetkellä nyt ovat Tsekkoslovakian pelaajat saaneet uutta ilmettä peliinsä. Ilmiselvästi Olssona ruotsalaisista aloituksessa hän menettää Dvořákin laukaus. Sitten Novi vastaan Olsson. Novilla kiekko. Hyvä katko Peter Lindmarkilta. Näin Dvořák joutuu keskialueelta hakemaan vauhtia. Ja Mats Näslund, jolla kiekko. Černik vastaan Uwe Olsson. Sitten Peter Helander. Toisena ruotsalaispuolustajana Peter Andersson. Tsekkoslovakian puolustajat ovat Arnold Kadlec ja tiukka laukaus, jonka Peter Lindmark kuitenkin sysää sivulle. Dvořák uudelleen. Toisena Tsekkoslovakian puolustajana Milo. Saadaanko se tuolla pelillisesti pitää ottaa? Pouzar. Ja kuten nyt huomaatte, niin tuo 6 sekuntia otetaan nyt kiinni, noin. Palloihin molemmin puolin. Ja osittain se johtuu myöskin siitä, että toinen erä on ollut niin kova vauhtinen. Kuvira vastaan Samuelsson. Erdina. Håkan Loob. Tundqvist. Tundqvist siirtää Samuelssonille, tämä vetää heti ja sitten kiekon sai Loob, joka pienestä kulmasta yritti laukaisua. Kalik oli kuitenkin edessä. Oivallinen ruotsalaisten tasoitusmahdollisuus. Siinä Samuelssonin laukaus, joka Tsekkoslovakian pelaajasta suuntaa muuttaen tuli Håkan Loobin mailaan ja tämä laukaisi välittömästi. Loobilla oli mahdollisuus siinä ehkä suoraan jatkaa sitä syötöstä. Ruotsalaisten painostus jatkuu edelleen. Sitten tulevat tsekit. Igor Liba vastaan Mats Dellin. Göran Lindblom ja pitkä. Ruotsalaisista aloituksessa Göran Lindblom. Kalupa. Niin hän menettää kuitenkin kiekon Milan Noville. Novi kiertää siellä Göran Lindblomin. Novi edelleen. Peter Lander. Hyvä avaus ja Erikssonille. Tämä jatkoi välittömästi ja saa sitten kiekon uudelleen. Korvelalta vaarallisesti.
nopeasti siihen oman maalin eteen ja näin tuosta tulee jälleen. Pitkä eiväs tulekaan, sillä Peter Lindmark kosketti kiekkoon, Helander. Jan Eriksson. Hänellä vastassa on Pavel Richter. Eslund, Jan Eriksson tällä kertaa vastassa, Kadlet sitten, Orzava, Dusan Pašek, Uwe Olsson, Jan Eriksson vastaa Kadlets ja ruuhkaa sinne jälleen kehitellään. Tästä heidän suorituksestaan. Uvira, Samuelsson. Ja siinä sai onnekkaasti Černin kiekon, antaa sen sitten Lalalle. Lala taidokkaasti maalin eteen, kiekko kuitenkin liukkuu nurkkaukseen. Tomi Samuelsson. Uvira, Černik, Černik, Samuelsson. Siinä tšekkoslovakiallakin tällä hetkellä seka ketjujäällä. Lundqvistin syötön katkaisi. Tšekki ja sitten Ihnatsaak, Černik. Lundqvist. Svoboda. Nyt Tšekkoslovakia vaihtaa koko ajan saaden näin normaali kentällisensä sinne. Kosak siirtää Halupalle. Halupan matala laukaus, jonka Lindman torjuu Bouzard. Ja sitten tulevat ruotsalaiset Patrick Sundström hyökkäyksessä, mukana myöskin Ulf Isaksson. Sundström. Isaksson. Puolitoista. Halupa. Novi. Bouzard jättää Hördin alle, mutta kiekon saa Patrick Sundström. Ja siinä karkasi kiekko Bouzardilta keskialueelle. Vosak siirtää Halupalle. Ja Halupa Peter Lindmarkille. Ja nyt kun Ruotsi on kehittelemässä omaa hyökkäystään, kerrottakoon, että Tampereella toinen erä on päättynyt. Kanada johtaa maaleihin 5-1 USA:ta vastaan. Kanadan viidennenkin maalin viimeisteli Wayne Gretzky. Olisi vielä mahdollisuus tasoitukseen, mutta nyt pitäisi tuo aloitus voittaa. Se voitetaan. Peter Helanderin paha laukaus, joka tuli sieltä maskin takaa. Kalik oli kuitenkin tarkkana ja painaa kiekon ruotsalaispäätyyn. Helander vastaa Dusan Pašek. Jotka nyt ensimmäistä kertaa ehkä ovat mukana Ykköskanavalla jääkiekkoilun maailmanmestaruuskisoissa, kerrottakoon, että asiantuntija kommentaattorina tässä antautunut. Uwe Olsson aloituksessa. Tällä kertaa Ruotsi häviää aloituksen. Ja näin siitä painetaan jälleen pitkä. Aika kuluu, mutta ruotsalaiset saavat aloituksen. Peter Helanderin laukaus. Ja siellä se menee luistimien kautta, mutta tälläkin kertaa todella lähellä. Siihen heitäytyy kolmekin tsekkiläistä peittämään kiekkoa ja siinä on erittäin suuri vaara, että se pääsee sieltä alta. Tulssonin pitäisi pystyä suoraan siirtämään kiekko Peter Helanderille, joka on tuossa laukaisijan paikalla. Mutta näin ei tapahdu. Näin toisen erän jälkeen Tšekkoslovakia johtaa tätä ottelua maahan.
Runsaat 5 minuuttia on otteluna 3. erää pelattu ja Tšekkoslovakia johtaa edelleen maalilla 3-2. Tommy Schelin, Göran Lindblom, Pala yritti syöttää siinä Kokromentille, sitten tulee puolustaja Svoboda ja nyt siellä on Halalla paikka, hän vetäisee kuitenkin. Novi voittaa aloituksen, Alupa. Novi vastassaan Uwe Olsson, Novi. Elander ja Richter kiekon ottaa Peter Andersson, hänet painaa reunukseen Milan Novi. Pelattavaa ottelua USA:ta vastaan ja voittanee sen, niin Kanada nousee 8 pisteeseen. Ja jos Suomi lauantaina pystyisi voittamaan Italian, nousisi sekin 8 pisteeseen. Näin suomalaisten jatkoon pääsyn mahdollisuudet ovat ensinnäkin ne, että Tšekkoslovakian olisi voitettava tässä ottelussa Ruotsi ja sitten lauantaina Suomen olisi kyettävä Ruotsin nujertamiseen. Rundqvist aloituksessa. Peter Pomoella vaihtaa Dusan Pasekin aloituksesta pois. Tilalle tulee Pouzar. Håkan Loob. Tuomas Eriksson. Katlets. Pasek. Pitkää tuosta ei synny. Samuelsson. Ulander ja Rundqvistille tämä päätyy. Rydina. Alupa. Rydina. Samuelsson. Ruotsi vaihtoi ja sen vuoksi Samuelsson piti hetken rauhoittavasti kiekkoa oman maalinsa takana. Nyt Tuomas Eriksson painaa sen päätyyn. Svoboda, Lukács. Lukács. Ihnatsaak. Ja hänen kaukolaukauksensa. Ulvi Isaksson. Isaksson. Mats Dellin. Hyvään katkoon nousi Vosak. Vosak edelleen. Vosakilla kiekko edelleen hallinnassaan. Sitten siihen tulee Ihnatsaak. Ja näin synnytetään ruuun. Kunhan tänne ylivoimatilannetta toisille joukkueille. Jan Eriksson. Vosak. Neslund. Neslundin terävä laukaus. Lala. Lala menettää kiekon. Ja siinä paikalla on onnekkaasti samanaikaisesti Uwe Olsson. Ja näin numerot ovat 3-3. Siinä Ruotsin Olssonille tämä käytti silmän räpäyksessä tuon tilanteen hyväkseen ja sivaltaa näin numerot 3-3. On maalin synty hetki. Leksandin 21-vuotias Uwe Olsson, joka tätä ennen on pystynyt yhden maalin tekoon näissä maailmanmestaruusturnauksissa.
se ei onnistunut. Kozak. Korsava. Samuelsson. Tuomas Eriksson. Rundqvist hyvin vapaana. Tuomas Eriksson. Tällä hetkellä Tšekkoslovakia ottaa nyt enemmän riskiä. Siellä on kolme hyökkääjää tiukasti karvaamassa. Peliaikaa kahdessakin ketjussa. Samoin Milan Novi on pelannut omassa ketjussaan ja sitten juuri kentällä esiintyvässä ketjussa, jossa jälleen sen keskusmies Dusan Pasek on paikallaan. Laitureina tässä ovat Rdina ja Bouzard. Pasek. Saa hyvän syötön sinne maalin kulmalle. Ruotsalaispuolustaja on kuitenkin hyvin paikalla ja siellä jo Peter Lindmarkin takana maali on siirtynyt. Niin silloin meidän mahdollisuutemme olisivat Italian varassa, Peter Helander, ja ne olisivat todella häviävän pienet. Kaksi viimeistä minuuttia ovat lähteneet käyntiin. Tšekkoslovakia nousee. Kozak. Kozak. Pienestä kulmasta Lindmark torjuu. Helander. Lähetysaikaa vielä. Vajaat kolme minuuttia jäljellä, joten kyllä se hyvin riittää tämän ottelun loppuhetkeen. Euroopan mestaruushan on tänään jo ratkennut. Neuvostoliitto voitti Saksan liittotasavallan 7-0. Ja näin Neuvostoliitto on jo tuon Euroopan mestaruustittelin haltija puhtaalla pelillä. Ihnatsaak voittaa aloituksen. Ihnatsaak syöttää siinä. Liva vetää yli. Kozak. Ja sitten tulee Ulander. Ja nyt on Rundqvistilla paikka. Hän syöttää vielä Holmgrenille, mutta kiekko osui Loomin luistimeen. Siinä oli ruotsalaisten johtomaali ja mahdollisesti voittomaali myöskin hyvin lähellä. Ruotsalaisilla oli kova painostus nyt kun puoli minuuttia otteluaikaa jäljellä tulevat tšekit. Lala, Lindmark ja hän nousee nopeasti hyökkäyksen käynnistykseen. Sokko syöttö kuitenkin Rundqvistilta. Ruotsin ja Tšekkoslovakia Italian, niin silloin